Hyvää päivää. Sittenpä se lähti viikko käyntiin, kun aamupurot nassuun tytöt hoittoon ja pikku reenille. Siinä vähän tuon vasemman rintalihaksen kanssa on vielä vähän tekemistä ja selkeästi siinä on jonkinlaisia pelkotiloja jäljellä. Että, jos joku ei muista, niin mulla on 2020 repes oikea rintalihas, joka leikattiin ja nyt sitten viime vuonna vasen rintalihas repes osiin ja sitä ei leikattu. Se on vähän semmoinen kysymysmerkki, että ratkeako se joskus kokonaan vai mitä. Se vähän ajerraa koko ajan ja se on vähän tämmöistä opettelua, mitä sen kanssa pystyy tekemään, mutta tehdään kaikki mitä pystytään ja järjen kanssa. Koitan nyt löytää tässä joku semmoiset muutamat mukavat liikkeet, jotka mä saisin vakioitua ja lähettyä niissä tekemään sitten rauhallista pientä progressiota eteenpäin ja katsoa mitä se sanoo. Mutta ne jäi kuvailematta. Nuo oli maanantailta ja nyt on tosiaan sitten jo perjantaipäivä. Tässä on pari hierontaa tehnyt tälle aamua. Siinä on pikku välipala ja sitten vähän ohjaushommia ja kohta oma reeni. Ja postikuski justiinsa toi tämmöstä dopea tänne. Katsotaan onko tää niin dopea kuin sen pitäisi olla. Pannaan tuosta heti kylmenemään. Ja maistetaan ennen reeniä. Blue Raspberry on yleensä ihan hyvä. Katsotaan. Tämmöstä saa nyt Ameltsymiltä sitten jääkaappi kylmänä. Unohtui muuten silloin viimeksi se sanoa teille se arvio siitä dopesta. Niin tämä on vesimeloni mango. Vesimeloni yleensä aina hyvä, mango yleensä aina huono. Valitettavasti ihan liikaa mangoa, eli joku varmaan tykkää, mutta ei meikäläisen kohdalla jatko. 1,5/5. Olikohan mä liian ankara? Ehkä 2/5. Se Blue Raspberry, se oli semmonen niinku... Meidän mummo teki aikanaan viinimarjamehua tiivistettä ja mä sitä laitoin niinku vissyn sekka. Sai vähän niinku viinimarjalimppariä. Niin se oli aika sen kaltainen. Semmonen mummon marjamehun makuinen. Ei ehkä semmonen tavallinen Blue Raspberry maku, mihin on monesti tottunut. Se oli ihan hyvä. Tosi semmonen niinku enempi limukkamainen entäkö energiajuoman makuinen. Niin se oli parempi. Se oli ihan hyvä, mutta ei nyt mitään tajunnan räjähtyä. Aina 3,5/5. Tämmönen uusi asukas on meillä. Kerkkokoira. Oikea saksalainen rotukoira. Kleinspitz. Kerkko, hei. Näyttäydypä koko YouTube odottaa. Ei oo kiire. Teipä kuperkeikka. Ai, kuperkeikka. Kerkko. Joo, mä kohta tuun. Kerkkokin teki kuperkeikan. Ennen kuin kukaan kerkeä ihmettelemään, että miten tuo suojaverkko on ton näköinen, niin se on mun tekee. Se on justiinsa sillä, että hölmö ei huomaa ja viksu ei viiti sanoa. Siinä tuli välillä semmonen pikavisiitti tuohon gymille, kun mä vaihtelin tuossa joku aika sitten salille backdeckin ja vanha hyväkuntoinen backdeck jäi sitten ylimääräiseksi ja se lähti nyt sitten elämään uutta elämää Raaheen jollekin kellarisalille. Siitä sai kyllä edullisen hyvän backdeckin jatkamaan elämää. Hyvä, ettei jää varastoon lojuumaan. No kuntosalilla on sillä lailla hauskoja, kun
Niillä olisi kuinka hyvä käyttöaste, joku laite mitä käytetään tosi paljon, se maksaa uutena tosi paljon. Vaikka se olisi vanhakin laite, millä on hyvä käyttöaste, että sitä käytetään tosi paljon salilla, niin sen jälleenmyyntiarvo on siis täysin mitätön. Että voisi kuvitella, että jos sulla on hyvä laite ja se on edullinen, niin sen haluaisi kuka vaan. Mutta ei se vaan niin mene, että tuommoisia kalliita, hyviä, täysin toimivia, hyväkuntoisia laitteita, niin pari sattaa vaan hintaa. Jollekin laitteelle, mikä on niinku heittämällä vaikka 5 tonnia uutena, niin ei ne vaan mene. Ostajia kyllä löytyy täällä, kun pistät i-korkeudella myyntiin jostain Helsingistä tai Etelä-Suomesta. Mutta sitten taas sen laitteen toimitus saattaa maksaa 600. Niin se on vähän monella ihmisellä semmonen, että se tuntuu niin väärältä maksaa 600 kuljetuksesta, jos laite maksaa 200, että se jää monella ostamatta. Ja hakeminen on niin kova vaiva, että ne jää sitten tuohon pyöriin. Mäkin koko ajan pikkuhiljaa uusin noita laitteita tuohon salille, niin aina pitää joku laittaa ulos, että joku mahtuu. Ja mulla nytkin niin kaikki varastot täynnä noita, niin pitää ihan oikeasti tilata romuauto. Ne lähtee ihan rautaromuksi, kun ei ne kelepaa kellekään. Siellä otti emäntäkin työnteo. Mammalomaat on ohi ja veronmaksu alkaa. Kävi viemässä tötterö emännälle tuohon, pääsee töistä kotiin ja käveleskellä itse tuohon työmaalle. Eli AML Gymil. Heittäkääpä mulle jotain kyssäreitä tuonne kommenttikenttään YouTubessa, niin mä poimin sieltä muutaman kivaa, jos sinne tulee hyviä, ja vastailen seuraavalla videolla. Mä en tee mitään kokonaista Q&A-videota, no ehkä vähän tylsiä kattua, mutta voin vaikka vastailla useammalla videolla sitten, jos tulee montakin biksua kysymystä, niin ei mene semmoiseksi jankkaamiseksi. Jos tykkäsit videosta, tykkää ja tilaa kanavani, saat ilmoituksen aina kun uusi video tulee eetteriin. Kiitoksia kun oot kattonut videon ja pidetään lippu korkealla. Morjens!